Saanko mä vähän pimeyttä vielä, jos mahdollista? Tervetuloa kaikille mun puolesta oikein lämpimästi, ja tästä siirrytäänkin nyt takaisin ihmiseen. Mun tällainen henkilökohtainen missio oikeastaan on se, että mä toimin tällaisessa hoidollisella ja pedagogisilla aloilla, jossa toimitaan ihmisten kanssa ja ihmisen mielen kanssa. Että oikeastaan näiden työalueiden se perustehtävä pitäisi olla ihmisen identiteettityö. Ja mä oon kehittänyt 90-luvun loppupuoliskolta alkaen tällaista voimauttavan valokuvan menetelmäksi kutsuttua työvälinettä, jonka idea on se, että siinä nostetaan tämmöiset katse ja dialoginen näkemisen tapa oikeastaan sitten tämmöisen verbaalisen kielen rinnalle työvälineeksi hoidolliseen työhön ja sitten tämmöiseen myös työyhteisöjen kehittämiseen. Tämä on siis tällainen sosiaalipedagoginen menetelmä, joka perustuu tämän empowerment-termin sisältöihin. Ja oikeastaan se, mikä siinä on oleellista, niin on se, että me keskitytään nostamaan näkyväksi se, mikä siinä arkielämässä on merkityksellistä. Meidän ihmisten elämään sisältyy paljon tällaisia kaoottisia, hallitsemattomia asioita, paljon kipua ja menetystä, jota me ei voida kontrolloida. Ja oikeastaan ainoa asia, mitä me voidaan kontrolloida, on se oman elämän merkityksellisyyden tunne, sen oman tarinan rakentaminen, oman elämän arvokkuuden löytäminen. Ja vaikka tässä puhutaan nyt valokuvista ja valokuvamenetelmästä, niin oikeastaan kysymys ei ole siitä, vaan enemmänkin siitä, että tällaisesta just katseesta, katsomisen tavasta, näkemisen tavasta tehdään se tämmöisen ihmistyön keskeinen työväline sen verbaalisen kielen rinnalle. Ja tässä ajatellaan sitä näkemistä nyt monella eri tavalla. Meidän suomen kielen sanan näkeminen ei kuulu oikeastaan sellaista samanlaista vastavuoroisuutta kuin esimerkiksi kuunteleminen sanaa, johon liittyy lähtökohtaisesti se ajatus, että mä haluan ymmärtää sen, mitä se toinen ihminen mulle puhuu. Mutta katse on yksi ulotteista, se toinen on mun katseen kohde. Ja tässä työvälineessä pyritään kuvaustilanteiden ja sen roolituksen kautta oppimaan tällaista dialogista katsomisen tapaa, jossa jäädäänkin ikään kuin puoliväliin ja kunnioitetaan sitä toisen lähtökohtaisesti erilaista tapaa nähdä tämä maailma. Ja jossa me myös niin kuin etsitään tietoisesti se hyvä ja arvokas, joka normaalisti jää piiloon siinä arjessa. Katsotaan sitä omaa itseä, omaa läheistä, omaa työyhteisöä, oman elämän arkea niin, että me halutaan nostaa se hyvä esille. Oikeastaan valokuva on tällainen väline, jolla voidaan tehdä näkyväksi tunnetasolla uskottavasti asioita. Todistaa tunnetasolla uskottavasti, että se perhekuvassa kuvattu hetki vaikka on ihan oikeasti ollut olemassa ja totta. Ja se valokuvaamisen teko on oikeastaan sitä, että me keskitytään katsoa sitä tavallista omaa arkea, joka on tällainen moniaistinen, monella tavalla kaoottinen, täynnä monenlaista informaatiota. Ja me keskitytään ikään kuin katsomaan sitä keskittyneesti ja rajataan ja nostetaan näkyväksi, ikuistetaan ikään kuin se arvokas asia, joka ehkä normaalisti jää piiloon. Ja silloin me tehdään se näkyvä asia myös ikään kuin itsellemme, annetaan sille itsellemme enemmän tilaa, jolloin se voi saada myös enemmän tilaa siinä meidän mielessä ja siinä oikeassa todellisuudessa, ja jolloin se tulee myös meille yhteisesti jaettavaksi. Ja tätä valokuvan käyttöä, niin kuin tämmöisessä kaikessa meidän perhevalokuvaamisen kulttuurisessa traditiossa esimerkiksi, määrittää sellainen kokemus, että me koetaan, että ne asiat, jotka perheessä esimerkiksi on valokuvattu, että ne on muistamisen arvoisia. Ne ihmiset, elämänalueet, joista on kuvia, että ne on arvokkaita, hyväksyttyjä, näkyviä. Ja käänteisesti tämä tekee sen, että ne ihmiset, joista on vähemmän kuvia, ne elämänalueet, joista on vähemmän kuvia, että ne ei olekaan yhtä arvokkaita. Ja tästä tulee myös se, että valokuvista tulee tämmöisen meidän kollektiivisen muistin rakentamisen väline, mutta myös tämmöinen muistojen arvottamisen väline. Ja että esimerkiksi perheessä sisarukset pohtii keskenään sitä, että mikä heidän keskinäinen roolituksensa on ollut perheessä. Keskimmäinen lapsi miettii, että onko esikoista rakastettu enemmän, koska siitä on noin paljon enemmän kuvia kuin minusta. Ja on aika tavallista, että myös meidän elämässä silloin, kun perheessä tapahtuu vaikka jotain tämmöisiä käänteitä,
johon sisältyy häpeää, esimerkiksi joku perheenjäsen sairastuu psyykkisesti tai jotain muuta vastaavaa, niin saattaa olla, että häntä lakataan ikään kuin kuvaamesta. Hän muuttuu näkymättömäksi sillä hetkellä siinä perheen yhteisessä arjessa ja siinä yhteisessä rakennetussa tarinassa. No, nyt oikeastaan sit tästä, että mikä on arvokasta ja näkyvää, niin siitä rakentuu tässä metodissa myös tällainen dialogin lähtökohta. Eli me aletaankin jakaa sitä, että mikä on mulle totta ja merkityksellistä, mikä on sulle totta ja arvokasta ja mikä on taas meille yhteisesti tärkeää. Ja tässä lähtökohta on se, että samoissa valokuvissa läheisetkin perheenjäsenet, vaikka puolisot, jotka on jakanut vuosikymmeniä yhteistä elämää, tai työtoverit, jotka on hitsaantunut niin kuin tekemään täysin tämmöistä saumatonta yhteistyötä, niin näkee ja ymmärtää aivan erilaisia asioita. Ja oikeastaan valokuvan käytössä me kohdataankin se, että se mun läheisimmänkin ihmisen tapa ymmärtää ja kokea asioita on mulle aina lähtökohtaisesti vieras. Eli se hänen oma salattu sisäinen maailma on mulle aina tavoittamaton, ja samoin se mun sisäinen maailma on sille toiselle tavoittamaton. Ja tähän voi liittyä myös meidän vaikka parisuhteiden maailmassa paljon myös tällaista kipua. Eli voi olla myös kokemus siitä, että mä en itsekään tule nähdyksi sillä tavalla kuin mä toivoisin. Ja oikeastaan tämä on myös se asia, joka johtaa siihen dialogiin, eli ainoa mahdollisuus, jolla mä itsekin voin tulla hyväksytysti nähdyksi ja jotenkin tälleen syvästi ymmärretyksi, niin edellyttää sitä, että mä kunnioitan sen toisen sitä lähtökohtaisesti erilaista tapaa kokea tämä maailma. No niin. Mulle semmoinen lähtötarina oikeastaan, lähtökokemus tämän valokuvan käyttöön oli se, että mä oon 90-luvun loppupuolella alkanut käyttää lastensuojelussa valokuvaa. Ja tämä menetelmä kokonaisuudessa on paljon laajempi kuin mitä tässä projektissa on käytetty, mutta mä haluan kertoa teille tämän tarinan sen takia, että tähän kiteytyy paljon niitä asioita, joista saa kiinni siitä, mikä tekee siitä valokuvasta tämmöisen erityisen projektiivisen välineen ja kuinka se liittyy siihen katseeseen ja tällaiseen meidän ihmisten syvään tarpeeseen myös tulla hyväksytysti niiden meidän läheisten ihmisten näkemäksi. Tämä on valokuvaprojekti, jossa on ollut mukana 10 lastensuojelulasta, tyttöä, joilla on siis tämmöinen pitkä, rankka kaltoinkohtelutausta. Ja tämän projektin nimi viittaa tietenkin siihen, että jokaisella lapsella on oikeus olla se erityinen ja arvokas ja rakastettu ainakin jonkun silmissä, ja ihan erityisesti niissä omissa silmissään. Tässä projektissa me ollaan kuvattu 10 vuoden ajan näitä nuoria sillä tavalla, että tässä näkyy aina semmoisen yksittäisen lapsen kasvukaari. Ja idea on ollut se, että me ollaan käännetty se valokuvaamisen valta just toisinpäin kuin yleensä. Eli tämä ei ole kuvaajan taidetta, vaan että lähtökohta on se, että se lapsi, joka on se päähenkilö, saa itse kertoa sen, miten hän haluaa tulla nähdyksi. Valita nämä kuvauspaikat, ne kuvat, jotka on hänelle merkityksellisiä ja totuudellisia ja jollain tavalla syvästi tunnistettavia. Mulle syy siihen, minkä takia mä aloin käyttää tätä valokuvaa lastenkodissa, niin oli se, että silloin kun mä oon aloittanut työt 90-luvun alkupuoliskolla lastensuojelussa, niin mä ajattelin, että se on maailman tärkeintä työtä. Että siinä kosketetaan sitä ihmisen elämäntarinaa ja sen merkityksellisyyden kokemusta ja omaa minää, perhesuhteita, ihan kaikkia niitä asioita, jotka tässä elämässä on ne tärkeimmät. Ja sitten kuitenkin siinä työn arjessa on kauhean vaikea päästä käsiksi näihin asioihin. Se peruskuvio, mitä lasten elämässä on käynyt silloin, kun heidät on huostaanotettu, on yleensä se, että se lapsen ja vanhemman roolitus perheessä on kääntynyt just päälaelleen. Eli lapsi on se, joka joutuu kantamaan huolta siitä perheen arjesta ja kantaa tämmöistä emotionaalista vastuuta siitä omasta vanhemmastaan ja kokemaan paljon tämmöistä kaoottisuutta, väkivallan uhkaa siinä arjessa. Ja samalla hän itse tämmöisenä moniulotteisena ihmisenä jääkin näkymättömäksi. Eli kukaan ei näe sitä sen lapsen tarpeita ja hänen sitä ainutkertaisuutta. Ja sen takia sen lapsen peili jää ikään kuin tämmöiseksi vääristyneeksi. Ja tämmöinen
se, että lapsi kääntää sen kaltoinkohtelun ja laiminlyönnin sisäänpäin, niin tekee myös sen, että monesti näiden lasten elämässä tapahtuu tällaista uhriutumista ja tämmöistä ylisukupolvista ikään kuin omasta elämästä syrjään joutumista. Ja mä ajattelin, että kaikista tärkein asia siinä työssä olisi se, että se lapsi saisi nähdä sen, että se mikä on tapahtunut, että se ei ole hänen vikansa. Ja hän saisi nähdä sen oman arvokkuuden. Mutta nyt se meidän työväline, jolla siellä maailmassa toimitaan, niin on just se sanat ja verbaalinen kieli. Ja kuitenkin tällaisille asioille, jotka liittyy niin intiimiin siihen tämmöiseen ihan varhaiseen kokemukseen elämästä, tässä tapauksessa tällaiseen niin kuin hylätyksi näkymättömäksi joutumisen kokemukseen, niin ei sellaisille asioille ole olemassa tunnetason kieltä. Ja sitten ennen kaikkea myös näillä lapsilla oli paljon kokemuksia siitä, että heidän luottamusta oli petetty erilaisilla sanoilla, jotka ei tarkoita mitään. Eli sanoilla ei ollut tämmöistä tunnetason uskottavuutta. Mutta sitten mä taas omasta tämmöisestä kuvaajahistoriasta tiesin, että valokuvilla on sitä tunnetason todistusvoimaa. Eli pelkästään jo siinä perhekuvaamisen hetkessä, kun mä keskityn katsoa sitä omaa rakasta lasta tai rakastettua, niin siinä hetkessä on mukana se ajatus, että se toinen on niin ihana, että sen katsomisesta ei saa tarpeekseen. Että se vaatii jonkun teon ja että mä saan sillä kuvaamisen teolla talteen sen hetken, jolloin mä olen nähnyt hänet. Ja mä voin sillä kuvalla näyttää hänelle sen, miten arvokas ja korvaamaton hän on mulle. Ja jotain tästä ajatuksesta mulla siirtyi näiden lastenkodin nuorten kuvaamiseen. Mä ajattelin niin simppelisti, että kun mä kerta näen sen arvokkaan heissä, niin mitä jos mä kuvaan sen? Niin näkisikö se lapsi itse sen siitä kuvasta? Ja tämä ennakko-oletus osui niin maaliin kuin ikinä vaan voi olla, koska just se, mitä siinä kuvaustilanteessa tapahtuu, että me ollaan kasvokkain siinä, katsotaan silmiin toisiamme, ollaan ikään kuin sen lapsen niin kuin tämmöisen ainutkertaisuuden äärellä, niin se oli just se, mistä nämä lapset oli jäänyt vajaiksi jo siinä ihan varhaisessa vanhemman ja lapsen suhteessa. Ja tämän takia niistä kuvaustilanteista tuli ihan äärettömän korjaavia ja voimakkaita. Ja siinä kun meidän välissä oli se kamera, tällainen tekninen laite, johon liittyy myös se kulttuurinen konsepti, että nyt katsotaan silmiin toista ja se on sallittua ikään kuin pidempää kuin meillä normaalisti on tapana, niin nekin meidän lapsista, joille se toisen ihmisen katse on sen tämmöisen epäluottamuksen historian takia niin kuin värittynyt tämmöiseksi aggressiiviseksi ja tuomitsevaksi, ulos syrjään niin kuin joukosta erottavaksi, niin uskalsivat katsoa kohti ja sitten he sai siinä omassa kuvassaan sen katsekontaktin siihen omaan itseen, siihen omaan sisäiseen maailmaan ja niihin omiin kasvoihin ja silmiin, siihen miltä minusta tuntuu, mitä mun elämässä on tapahtunut, mikä on mulle arvokasta, just näihin asioihin, jotka on siinä identiteettityössä ne kaikista oleellisimmat. Ja monelle meidän lapsista ensinnäkin oli vaikea aluksi katsoa kuvia. Meidän Monna, jonka kuvia tulee kohta, niin sanoo, että ne kuvat oli aluksi ihan järkyttäviä, että ne oli aivan kauheita, mutta sitten vähitellen niihin tottuu ja niitä alkaa katsoa lempeämmin. Ja sitten sieltä saattaa löytyä sellaisia, joista tulee tosi tärkeitä ja rakkaita. Ja silloin se valokuvan katsominen on kehollista. Että se rakas kuva herättää mielihyvää ja nuoret kertoo, että heidän tekee mieli tankata sitä kuvaa jotenkin silmillä, antaa sen sekoittua sellaisiin mielikuviin ja muistikuviin itsestä. Ja se efekti, että minä olen siinä ja se tuntuu ihanalta, niin se toimii lapselle ihan eri tasolla kuin mitkään just ne kielelliset kehut ja vahvistukset. Ja tässä meidän projektissa useille meidän näistä nuorista saattoi löytyä ensimmäistä kertaa sellaisia kuvia, jossa he jotenkin syvästi tunnistaa sen oman itsensä. Että toi on just se, joka mä todella olen. Meidän Paula, joka on näissä kuvissa, niin sanoo, että kun hän katsoo itseään näissä kuvissa, niin hän ei näe mitään roolileikkiä. Että hän näkee semmoisen pienen tytön, joka on todellisuudessa kokenut niin paljon enemmän, mitä kukaan ikinä voi lukea niistä kuvista. Ja niissä on paljon mukana sellaista kipua ja menetystä, joka hänen elämäänsä on liittynyt, mutta samalla niissä on mukana tällainen voimakas toivon kokemus, joka liittyy siihen, että hänellä itsellään on ollut onnellisuuden ja rakkauden tunne läsnä siinä kuvaustilanteessa, jossa hän on saanut tulla nähdyksi ja hyväksytyksi. Ja meidän Jenna,
joka meidän tytöstä aluksi pelkäsi kuvaustilanteita, koska hänellä ei ollut kokemusta siitä katsotuksi tulemisesta, niin sanoo niin, että tänä päivänä, kun hän katsoo itseään näissä kuvissa, niin hänestä tuntuu, että hän on ehjä ja voimakas. Ja just siinä tässä on kysymys. Se valokuvan kyky on siinä, että se voi sekoittaa totta ja fiktiota ja tehdä näkyväksi jonkun sellaisen puoleen, joka on todellisuudessa niin kuin vielä niin hauras tai niin piilossa, että se melkein ei edes ole olemassa. Mutta kun se voi tulla näkyväksi kuvassa, niin se voi alkaa saada enemmän meidän tilaa myös meidän mielessä ja siinä oikeassa elämässä. Ja meidän Milla, joka on näissä kuvissa, niin sanoo, että hänelle oli käänteen tekevää saada nähdä itsensä niin kuin syvästi tämmöisenä ehjänä, kauniina, arvokkaana, koska hän ymmärsi siitä, että hän voi itse alkaa korvata sitä isän ja äidin menetettyä rakastavaa katsetta, ja se on se, mistä ihan kaikki hänen elämässään riippuu. Ja tässä koko valokuvan käytössä on kysymys just siitä toisin katsomisesta, että me voidaan nähdä se maailma silloinkin, kun se on näille lapsille värittynyt ikään kuin alusta saakka tällaiseksi ikään kuin pahaksi maailmaksi, jossa ihmiset tekee pahoja asioita toisilleen ja jossa mä itsekin jotenkin olen syyllinen siihen tai aiheutan sen, niin kääntää se niin, että me voidaan nähdä tämä maailma myös tämmöisenä lohdullisena ja kauniina, jos me halutaan se niin nähdä. Meidän näissä näiden projektin kuvista meidän oman osaston oman lastenkodin naapuriosaston hoitaja sanoi, että hänelle kaikkein koskettavimpia oli erityisesti yhden tytön kuvat sen takia, että hän ei ole koskaan kuullut siitä tytöstä mitään hyvää. Ja niin kuin ajatelkaa, että näin voi joskus tapahtua, että jostain ei koskaan kuule mitään hyvää. Ja just siitä tässä valokuvan käytössä on kysymys, että me voidaan löytää itsestämme se tapa nähdä se toinen ihminen rakkaudellisesti silloinkin, kun se hyvä ei näyttäydy helposti. Ja tässä valokuvaprosessissa nämä lapset on saanut niin kuin monella eri tasolla tämmöisiä korjaavia kokemuksia siitä tämmöisestä korjaavasta hyväksyvästä katseesta, josta hän on pienenä jäänyt paitsi. Silloin kun vauva syntyy, niin hänellä ei ole olemassa sitä valmista kuvaa itsessään, vaan se rakentuu ihan pelkästään niiden läheisten ihmisten katseista, kosketuksista, äänenpainoista, ylipäänsä siitä toisten läsnäolosta se lapsi lukee, että miten arvokas hän on toisille, eli kuinka arvokas hän ylipäätään on. Ja pienelle lapselle on tärkeää olla silmillä yhteydessä siihen vanhempaan, niihin tärkeimpiin ihmisiin, ja kokee se, että se toinen peilaa sen lapsen ilmeitä, eleitä, ja luo myös biologisessa mielessä sen lapsen mieleen, sen hänen oman tunneavaruutensa. Ja ennen kaikkea sitten se kokemus antaa lapselle kuvan siitä, että me voidaan myös jakaa se sama maailma. Että mä en ole pohjattoman yksin täällä, vaan mä voin tulla ymmärretyksi ja lohdutetuksi. Ja meidän mukana kulkee ikään kuin tämmöisessä kehollisessa muistissa myös se, miten me ollaan nähty tämä maailma ja miten me ollaan tultu katsotuiksi. Ja se vaikuttaa siihen, millaista meidän on säädellä sitä omaa henkilökohtaista tällaista itsearvostusta. Kyky niin kuin kannatella sitä omaa arvokkuutta riippuu paljon siitä, millaisia katseita me ollaan saatu kohdallemme, kuinka paljon tämmöisiä rakkaussuhteessa tapahtuvia, vanhemman ja lapsen välisessä suhteessa tapahtuvia tämmöisiä lunastavia katseita, jotka melkein niin kuin lunastaa sen toisen olemassaolon sillä, että sä oot mulle korvaamattoman arvokas ja erityinen. Ja sitten taas niitä tämmöisiä syrjään jättäviä, mittailevia, arvottavia katseita, jotka jättää jollain tavalla marginaaliin. Näille lapsille, joille just se maailma on näyttänyt tavallaan tämmöisen tuomitsevan eroon jättävän katseen, niin on hyvin tavallista se, että heitä on ihan äärettömän vaikea auttaa. Jos he pääsee vaikka sijaisperheeseen, jossa on turvallinen lähtökohta, niin ikään kuin se turvallinen maailma, jossa ihmiset voikin tehdä hyviä asioita toiselleen, on jotenkin lähtökohtaisesti tämmöinen liian vieras ja liian outo, ihan kuin puhuttaisiin täysin eri kieltä. Ja tämän takia tällaisessa työssä ei ole oikeastaan kysymys mistään vähemmästä kuin siitä, että sen lapsen koko kuva siitä
maailmasta ja omasta itsestään ja toisista ihmisistä pitää muuttua toisenlaiseksi. Ja siihen me tarvitaan just taiteen lähtökohtia ja niitä muita välineitä kuin se sanat ja verbaalinen kieli, jotka on aina tällaisia kömpelöitä. Me ei tulla kunnolla ikään kuin ymmärretyksi niiden sanojen avulla. Mutta mä toivotan teille kaikille oikein loisteliasta kevättä ja katsokaa niitä omia perhealbumeitanne vähän toisella tavalla. Se, mikä niissä näkyy ja mikä niissä ei näy, niin on kiinnostavaa ja tärkeää. Ja kuvatkaa ja katsokaa toisianne rakkaudellisesti ja vastavuoroisesti.